Four Players Abroad on 2 suomalaista kundia, Vili ja Ege, matkustamassa maailman ympäri. Mistä heidät löytää seuraavaksi, selviää tänään. Hello everyone, I am Magic Fingers Maxwell on YouTube playing African drums with a twist. Pop in and say hi. Remember the name, Magic Fingers Maxwell. 3 separate words, but I'm Max to you. Bye from sunny York, UK. Welcome to York. Joo, eli siis tultiin katselemaan vähän muitakin maisemia tänne Britteihin. Ollaan tällä hetkellä ei New Yorkissa, vaan me ollaan OG:ssa, vanhassa Yorkissa. All sorts of famous people live here. Yes, the enormous headquarters, as you can see, right here in York. Music. How are you doing? All good. Success. Fantastic. Feels good, you know, be friendly with the people. The British hospitality. Feels kind of weird meeting up with Santa Claus in the middle of June. Here's the famous, most haunted pub in Brent. Yes, and always Let's go get in in. and see those spirits. Täällä on kuulemma jotain kummituksiakin. Pieni kuumotukset tässä paikaltaan. Vähän rauhoittavia. Ja kuten huomataan, niin täällä taidetaan perinteitä kunnioittaa. Ja tässä on tämä suuri Jorkin seinämä. Täällä ollaan monet mongolia laumat karkotettu täälläkin. Siis jumalauta tää paikka, tähän on ihan kuin jostain Dark Soulsista. Uskomaton mies. Kyllä nyt täytyy välillä muistaa ottaa vähän rennostikin. Vaikka ollaan kirkolle hommissa, niin otetaan chillistä. Music. Hell's the King, baby.
Ja siinähän on Ruotsin 3 kruunua. Mitä ne täällä tekee? Se on aika lähellä meitäkin. Pöllineet. Oskettiin väärä esineeseen. Jouduttiin linnaan. Päästään varmasti huomenna pois. Päästiin onneksi pois päivän odotuksen jälkeen sieltä tyrmästä, mihin meidät heitettiin Jorkin alakerrassa. Ei tarvinnut kuin soittaa muutama oikea puhelu, niin oikeat ovet aukesi meille. Ja nyt ollaan saavuttu Nottinghamiin, Robin Hoodista tunnettu kaupunki, ja kuka tietää, ehkä häneen täällä jossain vielä törmätäänkin. These are the rough streets of Nottingham. Represent. Täällä sitä ollaan. Britanniassa. Kuten aikaisemmin sanottiin, nämä on ne rajut Nottinghamin kujat. Joka puolella väkivaltaa, rappeutuneisuutta, hälytys laulaa. Tai sitten kun vaan yrittää mennä Burger Kingin sisään. Eriksyä, nachoja. Tää on helvetin raju paikka. Ei vittu, tää Nottingham on kyllä... Tää on niin villi paikka. Täällä on jotain satana irtosormiakin kadulla. Saatana, tää on ihan hullu mesta. So yeah, this is where Robin Hood lived, and probably still lives. Yep, this is it. Holy shit, this dude is wasted. Mä en tehnyt yhtään mitään. And there's the man himself, David Scott Logan. Yes. So what's the story behind this place? So it's one of the oldest pubs in the UK. Robin Hood himself used to drink here with Alan Rickman. I mean the show from Nottingham. Ja tervetuloa globaaleihin keittiöihin. Olemme tällä hetkellä taas tsekkaamassa yksiä peribrittiläisiä kokemuksia. Tavanomainen fish and chips ateria. Ja käydään tsekkaamassa paikallista ruokakulttuuria, katsotaan miltä tää kaikki maistuu. Jakaa voimakkaasti mielipiteitä, mutta katsotaan miltä tää sappa maistuu. En kyllä ymmärrä, minkä takia tietysti ihmiset vihaa tätä niin paljon, mutta tää on mun mielestä ainakin helvetin hyvää. Ehkä enemmänkin vika on siinä, että missä paikassa käyt syömässä, mutta kyllä vahva suositus, jos tuut käymään täällä Briteissä, niin ehdottomasti käykää hommaamassa itsellenne tämmönen perinteinen fish and chips ateria, mutta käykää hommaan ne niistä oikeista paikoista, niistä oikeista fish and chips ravintoloista, eikä mistään sivukujien räkälöistä tai mistään tämmöisestä paikasta. Vahva suositus, tää on helvetin hyvä. Nyt menee siis testiin paikallinen, what was it called? So they call this the chip butty, which is essentially a chip sandwich. Joo, siis tää on jotain, mistä mä en ollut ikinä kuullut. Tää jotenkin tuntuu niin väärältä. Heitetään chipsejä ranskalaisia leivän väliin ja sit vaan syö.
Tiukka tuomio. Älä oksena. Miltä maistuu? Siltä on, se on leipäpelissä ranskalaisia, mutta kyllä vielä tämmöisiä rapeita ranskalaisia pehmeän leivän välissä on niin sitten täällä voita. Niin Oliko yay or nay? Ihan hyvää, mutta Et suosittelis muille. no, ei mitään ihmeellistä siitä. Mä voin nälkäni pakko syödä. So Dave, how good was your car insurance? Well, you know, if I have an accident, I think I would lose the car and, yeah, possibly my house and everything. No pressure. Yeah, thanks. Joo. Erkki lähtee vähän ajeleen väärällä puolella katuja. Let's give it a go. I think about it's like mirrored. Yeah. Then it might be Yeah, this is like playing mirror mode in Mario Kart. Yeah, totally. No niin Erik, miltä tuntuu ajaa väärällä puolella katua? No, oli se ainakin parkkipaikalla helppoa, mutta ehkä ei mennyt kumminkaan liikenteeseen. Jätetään se Davin hommaksi. Elikäs, meillä on tässä nyt tällä hetkellä Briteissä hieman ylimääräistä aikaa käytettävänä ja me ajateltiin, että me hyötykäytetään tätä aikaa vaikka opettamalla vähän suomenkielisiä sanoja tälle meidän majoittajalle Daville. Semmoisia järkeviä suomalaisia sanoja kuten hyppytyyny tyydytys, he on paljon y-kirjaimia, mikä englanniksi siis tarkoittaa bouncy cushion satisfaction, taikka muita hyödyllisiä suomalaisia sanoja kuten juoksentelisinkohan, mikä taas puolestaan englanniksi tarkoittaa I wonder if I should run around aimlessly. And with that, we're gonna start our Finnish English lessons with such useful words such as kuusi palaa, which means 6 pieces, which is then followed by kuusi palaa, which means the spruce is returning, jota seuraa kuusi palaa, the spruce is on fire, which is then followed by kuusi palaa, the number 6 is returning, which is then followed by kuusi palaa, the number 6 is on fire, jonka jälkeen meillä on kuusi palaa, 6 of them are returning, jonka jälkeen tulee kuusi palaa, 6 of them are on fire, jonka jälkeen tulee kuusi palaa, your moon is on fire, which is then finished off by kuusi palaa, your moon is returning, jonka jälkeen sokerinan pohjalla voimme sanoa Suomen pisimmän sanan, joka on lentokone, suihku, turbiini, moottori, apumekaanikko, aliupseeri, oppilas. And this acts as the final exam for you, Dave. Please go. Show us what you've learned. Hey, Swami Yunte. Hayo Pakistan. So now we're gonna do a little tasting test of these Finnish delicacies here. We're gonna be eating some salmiakki, aka ammonium chloride. Sounds appetizing, doesn't it? Wait a minute. I didn't sign up for this. Okay, we're gonna start with this one. As you can see here, we've got the yeah, this stuff right here. It's sugar-free, so it's probably good for you. Yeah, it's healthy. Yeah, Let's see how it tastes. Smells. almost like a licorice sort of smell. Yeah. It's in the same family tree, more or less. Cover all the taste buds. Get some crunch from there, release those flavours. Yeah. It's like drinking fine brandy. That's actually really good. Surprising reaction. It's a bit like aniseed. Try this one. So I'm going to try pronouncing this because why not? So what we've got here is the Rohayu Saloka Salamaki. Okay, no smell to this one either. It's just faint, but nothing in particular where you like. I know what that is. Oh God. Now we're talking. Salty. It's like eating pure salt. This is the typical reaction when people eat salmiakki. Is it oh gee. Is it normally this salty? Some of them are.
That's why we brought you a wide variety. One might be enough. There's like an aftertaste, but it also goes into like your nose afterwards as well. Yeah. Some powerful stuff. It's like eating like pure, I don't know, it's like rock salt or something. Yeah, that's like rock salt. Yeah, that's a really good description. I'm gonna say one's enough of that one. Joo, siinä näkee, että heti kun antaa muille noilla ihmisille suomalaista sisua, niin heti alkaa tuntumaan. I mean, I was expecting, because you mentioned something about like a salty taste before, I was kind of expecting it, but not that powerful. Yeah. Yeah. It just like really hits for taste buds. Yeah. These are my personal favorites. Well, these ones. Yeah. Joo, nälkä. Right, so we've got the last one. This is the Cali. Yeah. Close enough. This one looks quite interesting. It comes in a tube. Oh, yeah, I get this. Yeah, it's in powder form. So top should the screw off, I think. Yep, there we go. So, taste this one. Let's have a taste. See what this is like. No. You put it in your mouth. You don't snort it. Oh, now I get it. Yeah, okay. Yeah. There might have been a little misunderstanding there. Yeah, stupid me. Alright, let's see what it's like. Okay, so we'll take the first taste of this one. Which, I mean, the guy's like blowing steam out, isn't it? Oh, just ignore that, you know. I mean, oh, that does kind of eat you. Almost spicy, I want to say. Down the hatch. I mean, I'm tasting it, and what this reminds me of is when you you go to a joke shop to trick people, and you say, you've tried the real thing and now this is like the fake stuff. That's what it kind of reminds me of. It's that bad. I don't like this one. This one, I think this one's a no for me. Not Dave approved. Yeah, this one, I'm just going to put a lid back on that one. Yeah, good call. Let's just put down 5 inches. There we go. And there you have it, folks. The salmiakki tasting test. Delicious ammonium chloride. Tasty. Joo, en mä nyt tajua mikä ihmeen iso numero tästäkin täytyy taas mennä tekemään. Nämä on hyviä nämä karkit. En mä nyt tajua mikä näitä vaivaa. Helvetin hyviä ovet. Ei nää ymmärrä laadun päälle. Here, to our country's relationships. Yep. Yep. No niin, lähdettiin pikkuajelulle katsoa, että mistä tässä Doncasterin kylässä on oikein kysymys. Täällä pitäisi olla helvetin kuuluisia pubeja ja sitä rataa. Let's go hit the arcades. Yoo-hoo! We're gonna suck at this game. Hey, yo! Charlie the Twins! We're family here. Come on. Game over. Brought to you by Sega.
tultiin tähän paikalliseen juottokaupaloon ja meillä varmaan menee tässä aika hyvin loppuilta, taikka jos ei nyt koko loppuilta, niin ainakin suurin osa päivästä. Cheers! Joo, tultiin vähän hengaan tänne paikalliseen nähtävyyteen Wool Markettiin. Täällä on tietysti vaikka mitä nähtävää, kuten paikallisten yrjöt. That's what I'm talking about. I've never seen such a wretched hive of scum and villainy. This is Doncaster. Don't touch the door. The natives are getting restless. If you like pina coladas, getting caught in the rain, if you're not into yoga, and you don't have a brain. Kuten kuuluu, täällä pauhaa musiikki. Tää on oikeeta reissaamista. Tää on sitä oikeeta Doncasterin yöelämää. Tää on sitä totuutta, tätä ei sensuroida. Tässä siitä on kysymys. Tää on reissaamista. Ja kuten kuuluu, punkki elää! Punkki ei kuole koskaan! This is Doncaster. This is desperation. Yeah, it's a real classy place. Mikä päivä nyt on? Mitä se kello? Niin saatana! Ups, jumalauta! Viili, mitä tapahtui? No missattiin just meidän Lontoon juna. Nukuttiin tänä aamuna pommiin. Meillä lähtee Eurostari Lontoosta 4 tunnin päästä. Ja jumalauta, ei kai se auta, kun vaan lähtee satana juoksi. Nyt ollaan niinku miljoonakaupungissa. Tää on aika levoton mesta. Tämmössä hotellissa tänään.